Okei, kaverit. Tänään ollaan siis SM-kisoissa Levillä. Eka kisapäivä takana, syöksy. Ja tässä on 2 mitalistia nuorten syöksystä. Liukkosen Sami kultaa, Suomen mestari, onneksi olkoon. Kiitos. Ja Kukkosen Niko pronssia, onneksi olkoon. No niin, millainen päivä oli tänään? No, ihan hyvä. Tokalla kierroksella alkoi vähän lunta sataa, niin rata hidastui, mutta se nyt melkein ehkä oli vaan omalle plussaa, mutta joo. Joo, se näkee hyvin tästä siis, jotka tätä videoa katsoo, niin täällä todella tulee nyt lunta ja varmaan voitelukin oli niinku suhteellisen tärkeä tänään, että onko isä hyvää työtä? No ainakin mulla oli. Voiteliko Niko itse? Ei, Jari voiteli. Jari voiteli molemmille, tasapuolisesti. Okei, hienoa. No hei, vähän kisasta. Oliko se ensimmäinen syöksykisa? Joo. Joo, mullakin Ja oli. suoraan SM-kisaa? Joo. Näin on. Kyllä syöksyykillä on laskenut, mutta no, niin radalla eka kerran. Vauhtia, mitäköhän siinä olisi, 110 kilometriä tunnissa, tullaan Levi Blackia. Onko se nyt sitten 3 käännöstä, niin siinä oli lopulta. Joo. Ja ylhäältä hyvät vauhdit, niin mikä oli fiilis aamulla, kun lähdettiin harkkalaskuun? No, kai se nyt vähän jännitti, mutta ei sitten kisassa enää niin paljon, kun oli jo ties rada ja harkkalaskukin oli mennyt ihan hyvin ja niin. Ihan hyvä. Ei se ollut niin paha kuin sit olettiin Iranan kanssa, jos se ois. Ei se tullut niin paha. Niin se varmaan sitten kuitenkin on, että kun lähtee vaan laskee, niin kai se sieltä sitten tulee. Niin. Se oli oma valmentajan merkkaama rata, eli Dankko merkkasi radan, niin oliko teillä jotain salasta tietoa, miten se kannattaa laskea? Ei ollut oikeastaan. Eli olisi tullut kenen merkkaamalla tahansa kova. Joo. No helppo ja suora, niin se on hyvä. Okei. Mitäs siinä oli sitten kakkosessa, tuli, oliko se Lauri Aatamila? Ei kun Leo Aatamila. Joo. Ja Lauri Aatamila oli 4, että veljekset siinä sitten. Okei. Mitäs 4 lajia vielä jäljellä? Huomenna on sitten Super G. Joo. Ja ehkä superkombi. Okei, kummispäin te olette palkintopalilla huomenna? Näin, samoin päin. Pitää arpoa. Okei. Ei muuta, hei kun onneksi olkoon molemmille aivan loistava päivä. 4 mitalia Slalom seuraa ja huomenna uudelleen, uutta putkea. Joo. Kiitos. Onne. Kiitos.